Moi ja tervetuloa uuden SSU-videon pariin. Mä en oo näitä hetkeen kuvannut. Ja joo. Mä nyt ajattelin vähän kuutella ja reputella teille. Ja sori tosta alusta, kun sillä on vähän mustaa. Mä luen tuolta OBS:stä takaisin tähän SSU:hon, niin selkeästi hetki löydetään ja päästään mut tähän. Mutta mä en siis oo tosi pitkään aikaan kuvannut SSU-videota ja tää mun peli tökkii tosi paljon nyt jostain syystä. Toivottavasti teille tää näkyy ihan hyvänä. Mutta mut voi ainakin täältä SSU:sta löytää serverilla Apricot Harbor ja saa tulla moikkaan. Ja tossa on mun nimi tuolla. Ja joo, mulla ei nyt oo sitä heppaa, minkä mä viime videossa postin, koska mä kuvasin tämän videon ja yhden kerran, mutta sitten se yhtäkkiä, siis mä lopetti kuvaamisen, niin toivotaan, että tälle ei nyt käy silleen. Niin joo, tää mun siis peli tökkii tosi paljon. Mä toivon, että siitä jokin teille. Mutta juu. Mä siis viime videossa kuvasin sen puhelimella. Nyt mä kuvaan OBS:llä. Mä nyt siis latasin sen takaisin. Ja toivottavasti tästä tulee nyt hyvää kuvamateriaalia. Ja mä en oo myöskään tosi pitkään aikaan ehdottanud mitään muita videoita, koska mä en oo siis mulla ei ollut yhtään motia tehdä mitään. Et mä oon vaan niinku mä en oo myöskään pelannut SSO:ta kauheasti. Ja mä en tiedä mikä ongelma tällä mun siis pelillä on siis oikeesti tökkiä ihan kauheasti. Tää varmaan siis sekunnin välein tökkäsee. Ja on semmonen niinkun siis ihan just tämmönen, että mä en saa hypätä enää, kun tää peli on nyt tämmönen tökkivä. Ja tosiaan mä en oo kuvannut SSO-videota yhtään, koska mun koosohjelma poistui. Ja nyt tänään, kun mä latasin ton FBX:n takaisin, niin sehän ei halunnut enää toimia. Niin sit mä mietin oikein, että niinku millä mä kuvaan, kun mulla ei ollut mitään millä kuvata. Niin sitten mä ajattelin, että no hei, OBS:ään hän voi ladata. Että no joo, mä lataan sen. Niin nyt tän pitäisi tää ainakin lähti käyntiin, niin toimii ihan super hyvin. Joten hyvä homma. Ja mä oon paljon uusia heppöäkin ostanut tässä. Oiskohan ollut nyt 6 oon ostanut tässä siinä aikana, kun mä en oo mitään videoita kuvannut. Mä oon joskus yrittänyt kuvata shopping spreein, kun mä ostan noita heppöjä, mutta mä en oikein koskaan oo jaksanut. Niin ette oo saanut semmoista. Mutta nyt mä vihdoin kuvaan SSO-videota. Ja joo, ja sitten yhdessä vaiheessa mulla oli ääni ihan lähtenyt. Ja mä olin kipeä, muutenhan mä olisin voinut kuvata videota, jos mä oisin ollut vähän vähemmän kipeä. Ja mulla ei olisi ollut ääni ihan lähtenyt. Mut shorts-videoita mä oon jossain kohtaa tehnyt, mutta ei niitä kauheasti oo tullut. Pari on tullut, mutta mä oon myös huomannut, mä sanon 500 tilaajaa. Niin mä oon siis ihan super kiitollinen siitä. Viimeksi mä otan YouTuben, mulla oli kai 400 tilaajaa. Nyt mulla on 500.
Ja siis mä en oikeesti tiedä miten meitä on jo näin monta. Ja meitä on kohta kai 600. Ja se on siis ihan super ihanaa, että meitä on näin paljon. Tosi kivaa. Ja on ollut tosi kivaa kyllä tehdä tubea tää 2 vuotta, kun mä sitä nyt oon tehnyt. Ja mä luulin yhdellä vaiheessa, että mä opin näyttää SSO-videoita, koska mulla ei ollut kuvausohjelmaa. Niin joo, mutta latasin sen kuvausohjelman tänään takaisin. Ja joo, tästä nyt tulee aika lailla tosi tylsä video, koska mä tässä vaan höpöttelen jotain, niin jos haluat jotain, esim. Jos pelaat itse, niin voit ottaa tän vaikka taustalle. Pyöriin tän videon, koska mä tässä vaan höpöttelen jotain. Niin voit sitten kuunnella tätä ja laittaa tän tohon vaikka taustalle, mutta mähän yhdessä vaiheessa kuvasin OBS:llä ja sitten kun ne siis videot oli semmoisia, että ne ei ollut sillä koko niinku ruudulla. Jos kelaa mun videoita paljon taaksepäin, niinku vuosi taaksepäin, vai oiskohan nyt 2 vuotta, vuosi tai 2, niin sitten sieltä näkee, että kun mä kuvasin OBS:llä, niin video oli semmonen, että se menee niinku jostain tästä kohtaa poikki. Ja sitten vaan niinku tää puoli esim. Näkyy. Tai jotain, se oli vähän ärsyttävää. Sitä oli ärsyttävää kattoo ja kaikkea. Niin nyt mä toivon, että tällä kertaa tää nyt näkyy vähän paremmin. Ja tosiaan mä välillä käyn täällä OBS:ssä katsomassa, että kauan mä oon kuvannut videota tai että näkyykö se hyvin. Mä en nyt tiedä kuinka hyvin tää teillä näkyy. Niin joo, käyköhän tässä taas sillä, että tää on semmonen ärsyttävä. En tiedä. Toivottavasti ei, koska sitä on sitten ihan siis super inhottavaa sitten kattoo. Sitä pitäisi ainakin jotenkin näkyä niinku kokonaan. Ja sori kun tässä on nyt tämmönen tyhjä pätkä. Mut mä toivon, että tää näkyy nyt niinku kokonaan. Että ei oo esim. Että näkyy puoliksi jostain kohtaa. Jos ei näy, niin mä oon tosi pahoillani. Ja joo. Tää mun peli nyt muuten lopetti sen tökkimisen ihan vaan niinku by the way. Ja varmaan alkaa kohta taas tökkiin, koska aina kun mä sanon, niin tää alkaa tökkiin ihan superisti. No niin, nyt tää tökkiminen taas alkoi. Mutta ei anneta sen haitata ja kommentoikaa, jos tähän nyt tulee kommentit päälle. Että mitä videota te haluaisitte, että mä teen. Ja mä en oo tehnyt spessujakaan niin siis tosi pitkään aikaa. Niin tää voisi nyt olla jonkinlainen spessu, kun mä taas kuvaan pitkästä aikaa SSO-videota teille. Niin ottakaa mun spessusta, joka ei todellakaan ole spessu, vaan tää on vaan siis joku video, jota mä nyt kutsun spessuksi, koska mä en keksin muutakaan, niin tässä on mun spessu. Ja te voitte ehdotella jotain parempia spessuja mulle kommenteissa.
jos ne nyt menee päälle. Jos ne ei ole päälle, niin laittakaa vaikka mun uusimman Shorts-videon kommentteihin ehdotuksia. Niin mä näen ne sitten sieltä. Ja mulla on nyt ehkä pari videoideaa, mitä mä voisin kuvata, mutta niitä mä en vielä teille paljasta. Saatte tietää ne sitten jossain kohtaa. Ainakin jos Itu nyt haluaa, niin tulee Itun kanssa pari videota luultavasti. Ja sitten yksi toinenkin video tulee, jonka mä kuvaan yksin, tai sitten mä otan siihen joitain kavereita mukaan. Mutta tää video voisi alkaa niinku olla tässä. Ja se olisi sitten vaan moi!